No niin, tervetuloa taas kaikille. Se on taas Klapaa täällä jälleen Halo Reach -kampanja osaa 3 jatkuu ja viimeksi loppu tapettiin ne karvajöllit, 2 jäitä jätkää sitä ne hirmupedot, en mä muista mikä niiden nimi on, mutta kuitenkin tapettu on ne, nyt päästi eteenpäin. Niin, heippaa. Noi, jes. Nyt tarvittaa granaatteja, tarvittaa tulivoimaa. Oi vittu, oli aikaisin, no. Anteeksi, roolu. No niin, gruntit, hei hei. Onko ne jämärä? Ei. Ei oo tietenkään. Okei, tämä on tuttu kenttä multiplayerista kaikille varmasti. Etkä vähän halloo pelannut? No, täällä on enemmän haalikon panoksia. Haalikon kyllä vähän niinku paska olone. Mäisin kuolla tuohon kohtaan, hyvä. En mä asu mitenkään noihin elitteihin tällä. En tiedä miksi. Kraatin heitto taito ihan huono kyllä, mulla aina ollu. Ne on niin kestäviä nuo. Jos talleko tappaa yhdestä läheltä, sitten lyöttiin se kuolee. Nää mulla on plasma edes käytössä, hienoa. Semmonen feili taas sieltä. Mä en tiedä miksi mä saan plasmaa tuohon ekaksi. Ai tuo osui sitten tuohon suoraan kiinni. Hienoa. Noin, hyvä. Oho, tuolla on joku eliitti tuolla yllä. Ampuu jotain plasmoja. Hei, kai mua ampuu. En tii. Oi, tuli muuten tulta. Tulta oli aika pahasti murille jostain. Yksi tyhmä kuoli. Kuoli. Lataa se ase nyt. Kiitoksia omalle, kun ettei granaatiin pelasti mun hengen tyyliin. Nyt on DMR vihdoin. Mä oon tuossa tuntia odotella näkymätä ukko täällä. Muistin mukaan. Muistanko mä väärin? Ei täällä tainnut olla. Sinko, jes. Mitä sä teet? Hei hei, mitä sä nyt sä yritit tehdä? Tätä pitää muista mukaan ootella. Haistella aika pahasti. Aika paljon sinkon paloksella maassa nimittäin. Hoitteko nuo ampaa nuo? Pitikö mä tuhota tämä alus? En muista, koska mulla on huono muisti. Pitikö nuo pänsit tuhota? Oliko ne piti, en nyt muista, pitää ampua kaikkea mikä liikkuu täällä. Mutta yksi kuti tuohon. Lähtee pänssiit lentoon, tuosta yksi kuti tuohon, mutta täällä on loputtomat panoksella tässä tyyliin. No eikös kyllä se piti tuhota, joo. Hieno laukkaus, hyvä omaa, jes. Okei. Okay. Mitäs me sitten teemme täällä, pojat? Mutta on kyllä tosi kiva pelata niinku vaihteeksi tämmöstä niinku tavallaan teini ihan niinku lempparipeliä, yksi lempparipeleistä. Edelleen paas, tämä ei varmasti kanavalle uppo yhtään.
Mut muutenkin nykyään aika vähän haluu näyttökenttää videossa, niin tämä varmaan jos saa 1000, niin on tyytyväinen. Nyt tätä en tosissaan tee sillä tavalla, että oltaisiin jotta yleisryyn tästä, vaan mä teen tää nyt niinku, koska tekee mieli pelata. Joo, se hävisi sinne ja nyt skipataan tämän helvettiin. Nyt on hyvä mappi, Nightfall, tämä on sipumappi. Nämä en tykkää sä pisä hirveä sipulla ampua. Jotenkin se on vähän... En tii. Ei oo minun juttu. Mä en sitä mistä mulla on tuot zoominappäin tähän se isompi. Missä on tässä niinku kyykkynappi? En tii. Okei. Tulla on gruntti. Se on nukkuma siksi ei tajua, että mä oon täällä. Ne nukkuu pojat. Noi. Noi. Helppoo. Noi, se lentää tuommoinen äijä. Se kuoli se. No. Neljä osumaa, neljä kutia, ihan hyvää osuu. Katsotaan tuota iskeä mistä. Tuo tulee alus, okei, tämä vielä menee alas. Voi mä tuohon toiselle kellekkelle mennä kyllä. Jääs täällä. Se on tuo paska. Ei, se ei kuollu, ei sun pää harmi. Mä tarvitsen vaan paljata jackkeleita, kun on kilvet tossa, ei mene sipukaan läpi. Mä en sano vissiin, missä on vielä yhtään kutia, mikä aika jännä. Tuokin osuu. Mä olinkin hauskaa tämä siputtaminen. No niin, helppoa. Nolla kutia taittu missata. Ehkä saat ampua siihen kilpeen yhden, mutta sehän ei laskata sekin kuitenkin osu siihen. Nyt mä sit missasin kudin. Toisen missasin, nyt se alkoi sitten. Noi. Okei. Okay. Jatkettaa. Mielenkiintoista, että saatiin tämmönen mappi, tai tämä mappi tähän niinku... On vähän vaihteltu, mutta meni palomappi oikeestaan. Ja sieltä ei tiiä. Mikäs mulla on suunta? Oliko se tänne? Oli joo, hyvä. Yövision päälle, mitä mä tällä teen? Mitä? Ei hittomaan paskaa. Missä se ilmaisen kuliin sieltä? Okei. Okay. Missä saa tulla gruntti? Eloani keske. Gruntti siellä. No missä täällä on tuota, se eliitti? Tuolta taitaa tulla kuteja. Ei! Ammui molemmita kilvet pois. No niin nytte. Se oli vähän huono tuuri. Käyttää näihin pistoolia. Tuossa sipuissa tulee kai loputtomat panokset tässä mapissa. On tyhjänä kohtaamalla lippattuna. Tässä mä nyt täällä teen. Mä en muista mihin muuten mennä. Varmaan tänne suuntaan joo. Hyvä, että se peli ilmoittaa, että tulee checkpointi sun, mutta niin tietää vähän, että onko oikea suunta vai ei. Täältä valojakin, joo, on tämä oikee. Mikä sit on tuo? Kuolkaa, kuolkaa, kuolkaa. Ei näy päätä niin vaikea ampua. On kyllä kestävä. Mitä mä tälle teen? Mä en tiedä sitä.
Ei hittaa. Se kuoli. Ja mä haluan sitä muistaa tämmösiä hirveesti itse. Ah, se kuoli nui helposti. Ah, no niin. Mä et sä turhaa pelkäsi. Vaihtaan tämä ase. Tänne on mentävä se levä. On vähän niihkästi kyllä panoksia tarjolla. No joo, nuo strutsit ei oo vihollisia. No, mutta on silti yhyttä kylkkeä. Yes, tipun palauksen kes, täydellistä. No, jacket on tärkeämpää kuin gruntit, koska gruntit on helppoampaa. Vaikka pistoille, mä voin sen pistolin vaihtaa. Se kannattaa niinku sipulle just tamponu elitit ja nuo vittumaisimmat ukot. No sehän meni hyvin. Alkaa klapaa jäätyä. Velko tulee eliittejä. Mikä se mun pistot hävittää se needle gun, en tii. Mennään alemmaks. Mikäs tuo huuto oli? Joo, päälle vaan. Palaan simpun palaukseen, jes. Eikö? Kato TMR, no niihin. Nyt loppu vitsi, vittuil. Ensimmäinen hedu sieltä. Checkpointti tehty, mitäs sitten? Oliko se tänne päin? Pitääkö me tässä odottaa, että tulee sotaa tänne? Mä en näkään kaikkea, mutta tuossa joo. Mä on panoksia kaikkea. Mun checkpointti joo. Tulee aluksi levä. Phantomi tulee sieltä. Ammuttiin kunnari helvettiin. Hahaha, hyvistä amputa jätkiä. Eliitti tippu sinne. Mitä persettä taas? Ei. Kyllä pommittaa, minun tuota pantumia tuota asettaakseni, kun täräyttääkö ruudu. Okei, nyt saatiin tuo alas. Mä entä sipuun panoksia. Tippu jossain kunneri alas. Sitä kyllä onko sitä mitään hyötyä, mutta... Tarkkuus ammuntaa. Naattia vaan päälle. Mistä loppu lippaista panoksista? Voi perse. Vähän on niinku vielä tämmöstä kankeita touhaa, mutta... Yltä on hyvin menneet silti. Tulee seuraava phantomi tänne. Edulla helvetti, granaatti sisälle, ossuka. Kato, tuli aika hieno. Kuolehan nytte. Joo, hyvin mennee. Noin. Okei, niinku tosi nautinto päältä PC:llä, hän niinku saakelin nautinto. Mä niinku rakastan tätä nytte. Tää touhua. Vaikka tää onkin normaali taso, tämä ei oo kovin vaikee. Eikö näe, että aika helposti kaatu, mutta... Nyt se on tärkeetä, että mä nautin tästä itse.
Onko meidän suunta tuonne? Valot on tuolla. Oliko tämä jatkuu tämä? No okei, okay, jatkuu tänne päin vissiinkin. Ja tässä on taas vartti on autettu. Aika menee niin tosi nopeasti. Mulla on peljäänty kyllä vähän hiljaisella, mutta... Teiltä hiljaisella, mutta vähän niinku normaali ehkä isemmällä, mutta se ei haittaa varmaan ketään. Dropshippi missä? Noissa ihan väärässä suunnassa, en. Tuolla joo. Hyvä saa tähtäintä. Mä innon tai... Mä voin ampua, kun tulee tossa keneen. Tänne tulee kaikki järjen mukaan kaksi jölliä tänne. Niitä karvajölliä isoja. Lopussa tulee ne tänne. Hei, mitä selvettiä? Oma ampu onneksi. Onneksi on kavereita täällä. On kestävä jätkä. Mitäs tuolla oli? Okei, päälle vaan. Tämä on tehtävä, niin kohan jälkeen lopetettaisiin taas tämä jakso tähän. Se kestää hetki kuitenkin taistella. Okei, Tomia tulee tuolta päin. Meillä pitäisi tulla kohta niinku vahvistuksia. Siinähän ne on. Okei. Aika vähäistä on kyllä vahvistuksien tuloa. Vahvistuksien tuloa. Ah, se kuoli jo, oho. Kato eliitti perkele. Se eliitti porskuttaa. Tippu siihen joo. Runtteja tulee itsemurhapommittajia päälle. Täällä niinku ammoja jossain. Ei mulla hirveesti kyllä oo panoksia. Tuli vielä defendi tähän. Okei, nyt pitää puolustaa joo. Mä jään tänne ylös. Mulla on tämä varapistoli healti tuon. Eikö onko tässä haulikka? Mä tykkään haulikosta. Sehän meni hyvin. Joo. Nyt tulee ne jölit, okei. Okay. Mennään klimuknaatti pommitus tonne. Antaa omien tankata, mä yritän tätä päästä taakse ampumaan niitä. Eikö se mukaan kuole? Se tippu hyvä, jes. Jes, olipa heille, nyt meni täydellisesti tuo. On se ammattimies, on se ammattimies. Mä vaan tahalleen pistolista mä jatkuu, niin mulla ei tuota yhtä paljon saa vaan puussa turhaa. Okei, Dark Zone, mennäänpä tää tuonne. Niin kun lopetetaan. Meni nopeasti tuo kohta. Checkpoint, no niin. Tää paljastuu portin takkaa. Mä pitäis niinku mennä tuohon. Eikä hetkinen. En tiedä pahun mitään tässä. Mitä nyt tässä otettaa ja ketään? Nähän meni hyvin. Perkele äijä suuttu. Se halossa niinku voi ampata omia, niin saattaa vielä suuttaa, kun sä näet, että se suuttuu omaa.
Niin tapaamista ei kuitenkaan tule mitään penalttia. Onko se pistoon sitä maasta? Noin. Ei oo kivääriin, mutta eikö hetki, onko se kivääri? On perkele, tämä on ihan eeppistä taistelua. Niin. Niinku snipu ja DMR, paras kombo. Siihen pari plasmaa kylkki, niin ai. Noniin. Se liitti mitä sitä alta. Siellähän se on. Eliitit porskuttaa tällä taas. Kaikki ampaattuko? Saakeli tulee hitmarkki, mutta se ei kuole. Okei, hyvin menee, jes. Tai yltävä hyvin. Tää on vieläkään hyvin menee, mutta... Paremminkin vois mennä. Siihen näyttänä pelannut tai peliä niinku juuri ollenkaan pitkäaika, niin siihen ei tulisi hyvin. Ja samaa, että sä hypoitan kojan, niin... Ei huono. Eikö se kuule ekalla? No ei näkyy jää. Ja mun takana on eliitti. Okei. No, mutta miksi et kuole? On joku harmaa tämän kestävä. Meidän pitää tuon itse tappaa tuon takkaa päin. Ja se meni. Tästäkin loppuu panokset, yksi panos, mä pakasin pujaleille. No ei sitten. No, nyt saatiin hyvä uusase. Okei, tähän jäähän taas. Eli kiitoksia kaikille. Osa 3 päättyy tähän, tosi hauskaa lättöä. Nyt klapaa pitää tauvoja ja jatkaa pelaamista. Kiitoksia, näkemiin.